Minna Haapakoski, olet suunnitellut Finsofille tämän palapelisohvan. Mistä idea lähti liikkeelle? No muutama vuosi sitten mulla oli asiakkaat, jolla oli semmoinen 70-luvun iso omakotitalo ja tyypillisesti siellä valtavan iso olohuone. Sinne mä halusin sitten ison nurkkasohvan, mutta en sellaista, missä on nurkassa se selkänoja pala, vaan vähän kevyemmän näköisen, koska oli niin isosta sohvasta. Niin sellaista ei löytynyt Suomen markkinoilta. Sitten mä muistin, että Finsofat on joskus markkinoinut tällaista, että heillä voi teettää sohvan ihan omien mittojen mukaan. Siitä mä lähdin sitten piirtämään tätä palapelisohva-ideaa, eli että nämä kaikki palat on toisistaan irtoavia. Että sä voit joku leffailta niin työntää kaikki palat isoksi pediksi ja sitten koko perhe siihen, tai jotkut juhlat tulee, niin tehdä tästä kaksi vastakkaista isoa sohvaa niin kuin toisiinsa vasten. Siis tässä nyt esimerkiksi tämmöinen idea, että siitä voisi tehdä jopa vaikka niin kuin ihan tämmöisen koko pesäajatuksen, että sinne todella pompataan ja siellä niin kuin löhötään. Tarvii vaan toki ison tilan, mihin tämmöinen mahtuu. Mutta ehkä kotioloissa 90x90, niin siinäkin on vielä sitä istumasyvyyttä. No mitäs materiaalia näissä sohvissa on? Eli tässä on tämmöinen Orientin Valore villakangas, jossa on aivan äärimmäisen ihana värikartta. Et siinä on paljon näitä ihania harmaita värejä ja sitten siinä on ihania piirteitäkin värejä. Ja sitten täällä on Lauritsonilta tämmöinen flash-kangas. Mutta tässä ehkä idea se, että just tällä voi leikitellä, että ne laitetaankin eri värisiä paloja joukkoon, ettei ole tyypillisesti vaan yhden värinen, vaan sulla voisi olla yksi pala keltainen tai joku. Nimenomaan värileikettelyä. Joo. Olet myös suunnitellut tämän koko Habitaari-osaston. Kerro vähän tästä. Nyt on kivasti tullut kyllä asiakkaaltakin palautetta siitä, että näyttää, että olisi huikeasti isompi. Ja se olikin tavoite, että tehtiin vähän väljempi, jolloin tuotteet tulee paremmin esille. Ja sitten tuotiin aika lailla tätä niin kuin maanläheistä sävyä, mikä nyt on semmoista myyvää, tietysti pieniä väripilkkuja tonne. Sitten tuossa edustalla on pari semmoista vuodetuolia, jotka on mun mielestä kivoja. Voidaan mennä vaikka katsomaan, jos. Mennään ihmeessä. Jees, hyvä. Eli täältä löytyy nämä vuodetuolit. Eli tässä on tämä toinen malli, missä on tämä käsinoja. Ja sitten tuossa toisella puolella on se käsinojaton malli. Ei päällepäin usko, että sieltä avautuu ihana kätevä laadukas vuodes sisältä. Tämä on mun mielestä esimerkiksi just lastenhuoneisiin aivan ihana varapeti kaverille, että kun alkaa se ikä lapsilla, että kaverit on joka viikonloppu kylässä, niin miten ihana helposti saa vuoteen. Näin kätevästi. Niin, ihana laadukas peti, jossa on oikeasti hyvä myös nukkua.